kun jälleen kerran odotin vähän kärsimättömänä Jumalalta aihetta tämän kerran mietteisiin Reijon rukoillessa puolestani, osui katseeni ikkunan takana sinnittelevään vaalean siniseen kukkaan. Siellä se kaunis metsäköynnöksen kukka loistaa tuuheiden vihreiden lehtien suojassa kuin pieni lamppu. Vaikka tuuli riepoo ja sateesta raskaat pilvet roikkuvat niin alhaalla, että niihin voi melkein tarttua, niin siellä se ilahduttaa meitä. Saman hengenvetoon pulpahti mieleeni jae Pietarin toisesta kirjeestä. Ja sitä lujempi on meille nyt profeetallinen sana, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Edeltävissä jakeissa Pietari jakaa muille omaa silminnäkijä raporttiaan kirkastusvuorelta. Jeesus oli ottanut Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen mukaansa vuorelle, jossa Jeesuksen olemus kirkastui, Mooses ja Elia ilmestyivät, ja kaikki paikalla olijat kuulivat Jumalan äänen sanovan, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Me olimme omin silmin nähneet hänen valtasuuruutensa, vakuuttaa Pietari. Jeesuksen kirkkauden omin silmin näkeminen ja Jumalan äänen omin korvin kuuleminen tekivät vielä uskottavammaksi Pietarille profeetallisen sanan. Siis kaikki profeettojen Jeesuksesta kirjoittamat asiat läpi koko vanhan testamentin. Sitä halkoo selvästi näkyvä punainen lanka, joka kertoo Jeesuksesta. Se on Mooseksen kirjoissa, se on psalmeissa, profeetoissa, kaikkialla. Vasta vanhan testamentin tutkiminen avaa ymmärrystä Uuteen testamenttiin. Ja kun ymmärrämme tämän yhteyden ja kokonaisuuden, saamme myös ottaa vastaan armon ja rauhan Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään, joiden kautta hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Saamme siis ensiksi ottaa vastaan Jumalan armon, koska Jeesus on sovittanut kaikki meidän syntimme, niin menneet, nykyiset kuin kaikki tulevatkin, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Huomaa, ei ole rajoitusta, ettei yksikään paitsi, vaan jokainen, joka uskoo Jeesukseen, saa iankaikkisen elämän. Toiseksi, hän on kutsunut meidät nimeltä. Pyhä Henki on synnyttänyt meidät todellisiksi Jumalan pojiksi ja tyttäriksi. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Kolmanneksi, Jeesus elää meissä ja muuttaa meitä oman kuvansa kaltaisiksi. Jumalan sana ja siinä olevat mahtavat lupaukset uudistavat meidän mieltämme, kun tutkimme, mikä on Jumalan tahto. Ei ole kuitenkaan tarkoitus, että persoonallisuutemme muuttuu. Jumala on luonut meidät ainutlaatuisiksi ja kutsuu meidät myös seuraamaan ja palvelemaan häntä kaikilla niillä lahjoilla, jotka hän on itse antanut. Sininen kukka lokakuun hämärässä toi mieleen toisenkin tärkeän asian. Aivan näinä päivinä on kulunut 48 vuotta siitä, kun annoin oman elämäni Jeesukselle. Silloinkin oli pimeä, sateinen ilta. Vaellukseni on ollut horjuvaa ja polku on välillä hävinnyt näkyvistä ja saanut seuraamaan väärää tietä, mutta Jumala on ollut uskollinen. Sain silloin matkaeväksi sananlaskujen jakeen, mutta vanhurskasten polku on kuin aamurusko, joka kirkastuu kirkastumistaan sydänpäivään saakka. Tämän kirkkauden omakohtaiseen kokemiseen haluan kutsua sinuakin.